Pistetään aloitella, eli huomenta vaan kaikille ja tervetuloa Skill Hype-tiimin ja Crazy Town-tiimin yhteiseen aamuvebinaariin. Ja tätä ollaan jo jonkun aikaa mietitty, että tämmöistä pitää, mutta nyt sitten vihdoinkin saatiin se lyötyä vaan kalenteriin ja vähän laitettiin viestiä siitä nyt lähinnä oikeastaan ensin vaan ihan meidän omille kontakteille ja tutuille, että tämmöinen pidetään, niin heti tuli tusinan verran ilmoittautuneita, niin se oli mukava huomata, että asia kiinnostaa ja tosiaan mun nimi oli siis Janne Ruohisto ja tässä nyt suurimman osan jo osallistujista kyllä tunnen, eli Skill Hive on tämmöinen osaamis- ja oppimisalusta, jota me tehdään ja monella teistä se onkin jo tuttu, mutta halusin erityisesti pyytää Tonia ja Crazy Townia vähän esittelemään sitten, että miten he ovat hyödyntäneet Skill Hivea ja ehkä vähän laajemminkin, koska Crazy Towni edustaa mun mielestä nyt sellaista tietynlaista modernia lähestymistapaa kokonaisvaltaisesti tähän oppimiseen ja uudenlaiseen työntekemisen tapaan ja hyvin ajankohtainen ilmiö myös, josta voisi monet muutkin ottaa oppia, vaikkakin mikään malli ei sinänsä ole suoraan kopioitavissa kenellekään, niin mä uskon, että Crazy Townin tekemisen tavassa on sellaisia asioita, josta kyllä voi ottaa vaikutteita ja miettiä, että mikä siellä voisi olla sellaisia, mikä itsellekin soveltuisi. Tietenkään kukaan maailma ei ole valmis Crazy Townillakaan, mutta että sellainen meillä on ajatuskin ollut tässä meidän Skill Hive-yhteisössä ja asiakaskunnassa se, että opitaan toinen toisiltamme ja jaetaan kokemuksia ja hyviä käytänteitä ja ollaan aikaisemminkin pidetty tällaisia yhteisiä tilaisuuksia, tullaan jatkossa varmasti pitää nyt sitten enemmän näitä tämmöisiä verkkotilaisuuksia, jossa päästään jakamaan kokemuksia, oppimaan toinen toisiltaan. Ja tästä Crazy Townin keisistä tullaan kuulemaan vielä sitten toinenkin tilaisuus joulukuussa Henryn puitteissa, eli Henry järjestää vielä yhden tilaisuuden, aamutilaisuuden, jossa sitten ollaan myös Crazy Townin kanssa mukana. Mutta lyhyesti mä ajattelin tässä vähän pohjustaa tätä, että meitä ei varmaan ihan hirveästi tarvitse esitellä, koska suurin osa porukasta meidät jo tuntee, mutta ollaan tätä osaamista ja oppimisen parissa työskennelty jo pitkään ja ehkä viimeiset pari vuotta nyt ollaan enemmän kiinnitetty jo sitten tuohon oppimispuolelle, että ehkä näihin päiviin asti ollaan enemmän huomiota ollut siinä, että miten sitä yrityksissä ja organisaatioissa olevaa osaamista saataisiin kuvattua, tehtyä näkyväksi ja helposti löydettäväksi, jotta sitä pystyisi sitten hyödyntämään, mutta koko aika ollaan huomattu siihen, että se olemassa oleva osaaminen ei riitä ja se vanhenee nopeammin ja happanee käsiin, niin se on vähän niin kuin peräpeiliin katsomista, kun kuvataan osaamista, että paljon kiinnostavampaa tänä päivänä usein on se, että tiedetään, että mikä se potentiaali on, halu, motivaatio kehittyä ja oppia. Ja nämä pitäisi nyt sitten onnistua nivomaan yhteen, että saadaan tällainen työoppimisyhteisö. Eli työpaikoista tulee oppimispaikkoja ja se ei olekaan se oppiminen vaan semmoista irrallista harjoitusta ja kurssittamista, vaan se täytyy integroitua osaksi sitä tekemistä. Ja tämä on nyt oikeastaan sitten se syy, miksi mä halusin, että Crazy Town vähän esittelisi, että miten ne tätä asiaa lähestyy, koska he ovat, en tiedä, varmaan vahingossa oikein onnistuneet luomaan tällaisen yhteisön. No ei nyt ihan vahingossa, että kyllä varmasti tehneet niin kuin viisaita valintoja alusta pitäen, mutta siinä on niin kuin DNAssa jo alusta pitäen ollut Crazy Townilla tällainen, uskon niin, ja sen takia kiva kuulla siitä heitä lisää. Et meillä on monenlaisia asiakkaita, mutta kyllä se niin kuin yhteinen nimittäjä on se, että on korkeata osaamista ja on tarve sitä osaamista hyödyntää ketterästi, mutta yhä enemmän sitten se, että miten sitä osaamista myös tavoitteellisesti kehitetään ja opitaan ja sen takia ollaan liikenteessä. Maailma on muuttunut, että me ei uskota Crazy Townilla eikä kyllä Skill Hive-tiimissä, että työ ja oppiminen tapahtuisi tulevaisuudessa semmoisissa kankeissa hierarkkisissa järjestelmissä tai organisaatioissa. Ja monet tämmöiset tietojärjestelmät, jotka on rakennettu tukemaan osaamista ja oppimista, on niin kuin mukailleet tätä vanhaa maailmaa, joka on hyvin hierarkkinen, hallinnollinen
kontrolloiva, eli semmoinen, että ylhäältä alaspäin valutellaan ja joku hyväksyy, joku mekanismi, jolla valvotaan, että asiat menee niin kuin on sanottu. Eli tavallaan siinä vanhassa mekaniikassa se semmoinen niin kuin valvontajärjestelmä on ollut se luottamusmekaniikan ydin, kun taas sitten tällaisessa modernissa yhteisössä niin ei enää voida sellaisiin kaavoihin kangistua, vaan tilalle on löydettävä uutta mallia. Ja kyllähän nyt voi sanoa se, että kyllä me tätä ollaan jo pitkään tehty, että maailma ei ollut valmis vielä 10 vuotta silloin, kun tätä aloitettiin tekemään, että kyllä aika hitaasti se muutos on edennyt, mutta nyt niin kuin, voi ehkä uskaltaa väittää, että digitalisaatiojohtajuuden otti koronavirus ja pakotti yritykset niin kuin ottaa digiloikkaa. Ja mä itse olen aistinut sen, että sen niin kuin tämän koronapandemian niin kuin yksi merkittävin hyöty on ollut siis se, että on lisääntynyt luottamus työntekijöihin ja asiantuntijoihin, että voidaan luottaa siihen, että he kykenevät määrittelemään sitä omaa työtä ja ottamaan haltuun uusia toimintatapoja. Ja tämä luottamus on nyt sitten semmoinen asia, jonka varaan voidaan rakentaa jatkossa paljon nopeammin, paljon paremmin uusia toimintatapoja. Ja kunhan tämä koronakriisi väistyy, niin mä toivon, että meille kaikille jää niin kuin yhtenä päällimmäisenä oppina se, että työtä ei tarvitsekaan tehdä siellä, missä se on ennalta määritetty tehtäväksi jossain tietyssä työpisteessä, vaan työ tehdäänkin itse asiassa siellä, missä se parhaiten sujuu. Eli tavallaan, että se voi sujua kotikonttorilla, mutta se voi sujua vaikka joku toisen kotikonttorilla tai Crazy Townilla tai sitten pääkonttorilla. Eli tavallaan syntyy tämmöinen niin kuin joustavampi tekemisen muoto ja sitten sen niin kuin luottamus siihen, että näin voi todellakin toimia, niin kuin kantaa pitkälle. Mä vielä tuohon pohjustaisin se, että kun me kehitetään tällaista alustaa, niin alusta on itse asiassa sellainen taikasana, jota toki kaikki nykyään kutsuu järjestelmätoimittajat omia järjestelmiä alustoiksi, mutta meillä erityisesti tämä alusta kuitenkin viittaa myös siihen ihan varsinaisesti, että mitä se alusta tarkoittaa. Eli alustahan on tällainen niin kuin toimintamalli, jonka internet mahdollistaa. Eli internethän on perusluonteeltaan just semmoinen niin kuin tori tai kauppapaikka, markkinapaikka, jossa ei ole päätäntävaltaa yhdellä tasolla, vaan se on tämmöinen itse organisoituva paikka, jossa kuka tahansa voi ottaa minkä tahansa roolin. Ja tällaisella alustamallilla, kun on lähdetty rakentamaan uusia liiketoimintoja, niin ollaan jo disruptoitu monia toimialoja. Kaikki tuntee niin kuin hotellibisneksen ja taksibisneksen ja ravintola-alan ja niin poispäin. Alustoilla pystytään niin kuin vähentää sitä kitkaa ostajien, myyjien, palvelun tarjoajien, palvelun hyödyntäjien välillä ja rakentamalla semmoinen alusta, jossa on tietyt yhteiset pelisäännöt niin, ettei se hajoa kuitenkaan kaaokseksi, vaan se, että siellä on yhteiset toimintasäännöt, yhteiset pelisäännöt, joilla toimitaan, niin silloin siellä jokainen toimija voi ottaa aktiivisempaa roolia. Ja tämä alustamalli, mä uskon, että se kyllä tulee disruptoimaan myös nyt lähitulevaisuudessa myös yrityksissä tapahtuvan osaamisen, kehittämisen ja oppimisen. Ja mä luulen, että me ollaan nyt sen herkullisen niin kuin muutoksen ääressä. Ja siihen Crazy Town uskon, että viitottaa nyt tietä. Ja jos moderni osaamisen, oppimisen, johtamisen voisi tiivistää, niin mä tiivistäisin sen tällaisen väitteeseen, että se on dialogia ja vuorovaikutusta sen välillä, että kysytään, että mitä maailma tarvitsee, mistä asiakas on valmis maksamaan, mihin me yrityksenä halutaan keskittyä ja mitä osaamista ja potentiaalia meidän henkilöstöllä, työntekijöillä, asiantuntijoilla on. Kaikki nämä on liikkuvia kohteita, kaikki nämä muuttuu koko aika, eli pitää olla hyvin joustava järjestelmät ja prosessit ja toimintatavat, jotta tämä vuorovaikutus ja dialogi niin kuin saadaan käyntiin ja sitä voidaan ylläpitää. Ja parhaimmillaan tällainen osaamisen ja oppimisen johtamisen alusta niin kuin tukee tällaisen dialogin käymistä. Ja me voidaan toimia sitten yhdessä ketterämmin ja saavuttaa yhdessä enemmän. Mutta tämä on oikeastaan mun pohjustukseni tähän päivän epistolaan. Ja sitten mä haluaisin antaa kyllä nyt sitten Tonille puheenvuorot ja kuulla vähän, että miten Crazy Townilla työtä ja oppimista on saatu yhdistetty ja miten se tekeminen näkyy teille.
Yes. Kiitoksia Janne, ja tosiaan Pienoisen Crazy Townilta, ja itse asiassa tälleen mukaan liittyy myös tässä mua komppaamaan ja osallistumaan keskusteluun Markkasen Mikko. Ole hyvä, Mikko, mä pistän esityksen tässä käyntiin. Niin. Hyvää huomenta kaikille. Mä ajattelin itse asiassa tuosta Jannen alustuksesta, niin nappasin sen verran, että jos mä kerron 2 lausetta tai 2 minuuttia meidän niin taustoista, niin ehkä se itse asiassa, kun puhuit siitä DNAsta, että miksi me ollaan nyt tällä polulla, kun me ollaan. Niin... Jaha, kuulokkeet menivät pois. Jätsysti hävisi ääni multa. Sinä kuulut. Nyt kuuluu taas. Niin loppu virrat noista. Niin, siis tavallaan se, että pitää niinku muistaa, että ei me vahingossa ihan olla tällä polulla tai tällä DNAlla, että meidän niinku täytyy antaa suuri kiitos tuonne vuosituhannen vaihteen ja 90-luvun lopun tuolla niinku Jyväskylässä tiimiakatemiassa tehdylle työlle. Et siellähän niinku monelle nyt varmaan tässä niinku HR-alan ammattilaisille tuttua ikään kuin pedagogiikkaa, kun harjoitettiin ja tämmöistä niinku nonakalais-sengeläistä ja muuta niinku koulukuntaa harrastettiin, niin sieltähän me niinku tämmöisen oppivan organisaation ajatuksethan me lähdettiin ottaa silloin 2000-luvun ihan alkuvuosina käyttöön, että no mitenkä luodaan aidosti oppiva yhteisö ja oppiva verkosto. Me oltiin aika syvällä siinä niin kuin maailmassa ja niissä projekteissa silloin tuotiin niin kuin Senget ja sen kumppanit Ari de Hoisit ja Jörän Kaasterit Suomeen. Niin me sieltä niin kuin lähdettiin rakentamaan, että no mitä tämmöinen niin kuin pienten asiantuntijayritysten oppiva verkosto voisi sit olla. Ja siitä tavallaan tultiin just tähän, että me ollaan niin kuin työn ja oppimisen yhteisö. Ja pitkäänhän me nähtiin niin kuin myös se, ja edelleenkin osittain kyllä, että se tila, mikä meillä niin kuin meidän liiketoiminnassa on niin kuin myös oleellista, että meillä on niin kuin 8000 neliöä tälläkin hetkellä tilaa jäsenten käytössä, niin se on tietyllä tavalla vaan väline saada ihmiset mukaan, ja toisaalta me uskottiin pitkään ja edelleen kyllä väitän, että se on myös keino rakentaa sitä luottamusta. Että kun tehdään töitä yhdessä, juodaan ne kahvit, käydään lounaalla yhdessä ja törmäillään siinä ihan livenä, niin se on myös yksi keino rakentaa pikkuhiljaa luottamusta, jotta uskalletaan oppia toinen toisilta. Ja tässä niin kuin varmaan sitten kaikuja sieltä Pekka Himasen vuosituhannen alun kukoistuksen käsikirjasta ja muista niin kuin kirjoituksista. Että kyllä täällä niin kuin meillä on silleen niin kuin aika pitkä historia ja kivijalka, minkä päälle me ollaan lähdetty rakentaa, mutta joo, hypätäänkö takaisin tuohon käsikirjoitukseen? Ei, se oli hyvä Mikko, että laitoit ton, koska Mikko on tosiaan alkuhämäristä ollut mukana Crazy Townista ja itse liityin Mikon toiseen yritykseen tuossa noin 10 vuotta sitten ja yhdessä lähdettiin sitten CT:tä tällaisella Start Again-meiningillä jalostettiin eteenpäin 6 vuotta sitten. Mutta joo, tosiaan, kuten tuttu kysymys, kalvot varmaan näkyy toivottavasti. Käytetään tässä tällaisena havainnollistuksena, että vähän kun puhutaan, että miltä se näyttää, ja ajatteltiin, Janne pyysi meitä vähän kertoa, että miten se tosiaan rakennetaan, että minkälaisia palasia voisi olla teille tästä omissa organisaatioissa, omassa työssäni hyödynnettäväksi. Mutta ehkä silleen 3 asiaa, jos tiivistään, että mitä me käytännössä tehdään, mitkä ne meidän palvelut on, niin täällä on 3 kategoriaa. Yksi on tosiaan kaikista näkyvin osa on nämä yhteisöt, yhteisölliset työympäristöt erityyppisille asiantuntijatyöntekijöille 4 eri paikkakunnalla Suomessa plus nyt myös digitaalisesti. Me tehdään myös erilaisia yhteiskehittämisen projekteja oppilaitoksille, aluekehittäjille, yrityksille liittyen hyvin paljon siihen, että miten vuorovaikutuksen keinoin tuodaan erityyppisiä ihmisiä yhteen vuorovaikuttamaan, luomaan uutta. Tarkoittaa sitten yrittäjyyttä, erilaisia aihioita kaupallistettavaksi tai mitä tahansa. Ja lopuksi erilaisia oppimissisältöjä sekä tapahtumia, mutta että myös nykyisellään myös opinnollistettuja valmennuskokonaisuuksia ja oppimiskokonaisuuksia, mitä tehdään yhdessä meidän oppilaitoskumppaneiden kanssa. Mutta toki kaikista näkyvin asia on noi meidän fyysiset yhteisöt ja vähän niiden kautta tätä nyt taklataan.
Mutta tosiaan me ollaan vähän nyt pohdittu sitä ylipäänsä aika paljon sitä, että minkä ympärillä me toimitaan ja miten me tätä koko ilmiötä lähestytään. Ja tämä tekeminen on meillä oikeastaan tiivistynyt tällaiseen 3 arvoon, mitkä ohjaa meidän tätä tekemistä ja arkea. Ja kyllähän se on se ihan ensisijaisesti se, että me ollaan vertaisten yhteisö. Ja se tarkoittaa asiantuntijatyöntekijöitä eri taustoista. Et me ei olla nimenomaan välttämättä ihan suoraan niitä organisaatioita varten vain ja ainoastaan, vaan meille se pääasiallinen asiakas, se käyttäjä on se asiantuntijatyöntekijä. Me kannustetaan siihen, että siellä tämän yhteisön kautta ihmiset oppii uutta, tuetaan sitä, fasilitoidaan sitä kaikin tavoin. Ja me kannustetaan siihen, että meidän yhteisössä toimivat yritykset, asiantuntijat sen kautta, että he on tässä luottamuksellisessa yhteisössä, oppii toisiltaan, se johtaa sitten myös siihen liiketoiminnan tekemiseen yhdessä. Että tällaisen niin kuin kolminaisuuden kautta tätä asiaa taklataan. Mutta tosiaan, näähän on se meidän se yleisin ja se kaikista eniten päälle päin näkyvä asia, että meillä on tilat. Meitä kutsutaan välillä toimistohotelliksi, coworking-tilaksi, yhteisölliseksi toimistoksi ja mitä kaikkea siltä väliltä. Mutta tosiaan niin kuin Mikkokin tuossa sanoi, niin nämä on sinänsä se toissijainen asia ja oikeastaan keino. Ja tähän on pakko sanoa se, että tähän me ollaan niin kuin ajauduttu vasta viimeisten ehkä 5-6 vuoden aikana ikään kuin tähän kenttään, että meidät rinnastetaan kilpailussa niin kuin muihin vaikkapa just toimistohotelleihin tai coworking-toimijoihin. Että silloin ihan aikoinaan, kun me on aloitettu, silloin kun se oli vielä vakava harrastus, mutta kyllähän me silloin niin kuin nähtiin, että kun tämmöistä ei edes termiä ollut alkuvaiheessa, niin kyllähän me silloin kilpailtiin monen muun niin kuin asiantuntijayhteisön kanssa, vaikkapa jonkun, no ehkä jossain mielessä jonkun mielessä vaikka joku Henri on voinut olla niin kuin meille ikään kuin kilpailla, että mikä on se minun vertaisoppimisen yhteisö, niin joku ammattilainen on voinut silleen ajatella. Ja onhan näitä niin kuin valtavasti muitakin, että se on vaan muuttunut nyt ajassa, että kenen kanssa me itse asiassa niin kuin kilpaillaan. Kyllä. Ja sehän niin kuin tosiaan edellyttää se, että miten Mikko tuossa vähän sanoi, että miten me tätä ohjatusti sitten rakennetaan, niin me käyn tässä 5 tällaista käytännön esimerkkiä, miten me sitä tehdään, ja te voitte toivottavasti kanssa siitä saada vähän ideoita itsellenne, mutta kyllä se niin kuin ihan se ensimmäinen juttu, että mikä ohjaa tätä tekemistä, on se, että kaikki osallistuu ensisijaisesti yksilöinä tähän toimintaan mukaan. Me ei olla vain ja ainoastaan esimerkiksi startupien paikka, me ei olla ainoastaan freelancereiden paikka, mikroyritysten paikka, vaan meidän tähän 250 jäsen Y-tunnukseen sisältyy sellaiset, se Mikko korjaa, jos on väärä, 700-800 asiantuntijaa. Ja ne kaikki oikeastaan tulee tällaisista eri taustoista. Se on semmoinen iloinen sekametellisoppa, mutta me uskotaan, että se nimenomaan on myös se sellainen hyöty siitä, että sinne saadaan siihen yhteisöön erilaisia toimijoita yli organisaation rajoja ja eri taustoista, kokeneita, kokemattomia, vaihtamaan ajatuksia, kertomaan siitä, että mihin ne suunta maailmassa on menossa eri aloilla. Ja tässä tullaan ehkä nopein niin myös semmoinen aina asialla on kääntöpuoli. Meidän tavallaan haaste on tällä hetkellä se, että kun meillä on enemmän ja enemmän tulee tämmöisiä niin kuin valmiita 10-20 hengen tiimejä, jotka tulee joko sen kokoisesta yrityksestä tai jonkun suuremman yrityksen niin kuin joku osasto tai tämmöinen spin-off-tiimi. Niillä on jo aika vahva niin kuin oma kulttuuri ja tavallaan siellä on selkeä niin kuin esimies, työntekijä, yleensä rakenne olemassa, jonkunlainen edes. Niin tässä tullaan nyt siihen, että kuinka me saadaan sille porukalle ja sen tiimin vetäjälle sama ajattelu, että hei, että täältä jokainen osallistuu yksilönä ja jokainen on niin kuin oppijana yksilönä niin kuin mukana tässä isommassa oppimisyhteisössä, vaikka se on siinä työyhteisössä, tiimissä edelleen siinä samassa roolissa. Aika monimutkainen johtamisen kysymys itse asiassa. Kyllä, ja onneksi me ollaan saatu monet tällaisista isompia organisaatioiden tiimeistä, ne on sitten jonkun isomman yrityksen vaikka joku TK-tiimi tai tällainen kehitysporukka, että he ehkä luontaisesti on tullut tähän yhteisöön hakemaan ajatuksia ja oivalluksia myös muilta. Mutta se on ihan totta, että koska mehän on se alkuhämäristä, se on nimenomaan lähtenyt enemmän näistä yksiyrittäjistä ja mikroyrityksistä liikkeelle.
jos mä niin kuin, vertaan tavallaan siihen, että jos tämmöinen vaikka samantyylinen yhteisö kuvitella, että täällä lähdettäisiin rakentaa jonkun ison niin kuin, suuryrityksen sisään tai vaikka jonkun kunnan koko kuntakonsernin vaikka hankekehittäjien, hanketyöntekijöiden tämmöiseksi niin kuin hubiksi, niin tavallaan samoihin kysymyksiin törmättäisiin todennäköisesti. Että ne on ikään kuin lainassa sieltä emo jostain matriisistaan niin oppijoina myös tässä niin kuin yhteisössä. Ymmärrätte varmaan rakenteen. Kyllä. Ja totta kai se on ollut jännä tässä näin, että tämä taustalla, että muistan, kun Mikon kanssa 2016 lähdettiin pohtimaan sitä, että tehdäänkö me CT:tä vaan tällaisena vakavana harrastuksena vai viedään sitä eteenpäin, niin me aika paljon katsottiin tätä ilmiötä todentaaksemme niitä omia havaintoja, että huomattiin Jyväskylässä, että yhä enemmän tulee tätä kysyntää meitä kohti, mutta me ei tiedetty, että onko tämä kuinka iso asia loppupeleissä. Niin se oli aika jännä törmätä maailmalla tällaisiin ajatuksiin tästä työntekemisen tavoista, että yhä enemmän mennään kohti projektimaista työtä, ja se lisääntyy koko ajan. Ja se, kun mennään projektimaiseen työhön, se tarkoittaa sitä, että myös, että eri Y-tunnuksista rakentuvat tällaiset ad hoc projektit työskentelee ja hajoaa. Ja tämä oli itse asiassa niitä aikoja, kun myös törmättiin Janneen ja Skillhiveen ensimmäisen kerran, ja se oli mielenkiintoista just kokea tämä niin kuin yhtälaisuus ajattelutavoissa silloin. Ja kyllähän se on jännä, että tämä on ollut meidän jäsenfirmoille tällainen tekeminen tosi tuttua jo siitä 2000-luvun alkuhämäristä. Ja se on nyt tässä viimeisen parin vuosikymmenen aikana vaan yleistynyt. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä me koko ajan, mihin me uskotaan. Ja jotta me saadaan luotua tällaisia yli organisaatiorajat ylittäviä tiimejä, niin kyllähän se vaatii, että sillä yhteisöllä, meidän yhteisöllä on se tietynlainen kulttuuri ja siellä toimivilla ihmisillä korkea luottamus. Tässä on kaksi sellaista tärkeää tällaista ehkä kulttuurin tällaista ilmentymää, mitä meillä on tällaisina kuvina. Yksi on meidän kahvikupit ja aamukahvit nimenomaan niissä. Eli joka perjantai kokoonnutaan kaikissa kaupungeissa jonkun yhteisen ilmiön aiheen ympärille. Sekä Jallu, joka taas kertoo meille siitä, että kerro Mikko nopeasti tarina, miksi Jallu? No siis se on lähtenyt vain joskus samalta kuin tuo Aamukahvit-instituutio vuodesta 2003, niin joka perjantaina on aina ollut, että se on aika pitkään jatkunut. Mutta siis Jallut oli silleen, että meillä oli sattumalta aina alusta lähtien jo yhden tähän Jallua aina tuolla yhteisön niin kuin keittiön kaapissa, ja sitten sille sovittiin pelisääntö niin, että yksin sitä ei saa sieltä käydä niin kuin kesken toimistopäivän juomassa. Se on vähän ehkä rumaa, mutta niin silleen sovittiin, että okei, jos soittaa, niin kuin ennen riitti vain yksi kello, soitti niin kuin jallukelloa, niin sille kutsuttiin kaikki yhteishömpsylle, ja tarkoitti, että silloin on joku hyvä uutinen jaettavana. Ja sitten siinä kerrottiin se uutinen, eli tavallaan tämmöinen niin kuin oppimistausta silläkin instituutiolla, Jallupullolla sitten saatiin rakennettua. Kyllä. Ja alkuhämärissähän meillä oli se tilanne, että se oli suhteellisen pieni yhteisö. Se aika luontaisesti organisoitui sellaisen vapaaehtoisen vuorovaikutuksen ja ajatusten ympärille. Mutta nyt meillä on se tilanne, että me ollaan parissa vuodessa skaalauduttu siitä 10 jäsen Y-tunnuksesta 250 jäsentunnukseen, ja se ei automaattisesti enää tässä mittakaavassa välttämättä synny. Ja tämän takia meillä on kaikissa meidän yhteisöissä 1 tai 2 yhteisövetäjää, joiden tehtävä yksinomaan, he ei ole mitään aulahenkilöitä, meillä ei heitä tämän tyyppisiä ihmisiä ollenkaan ole. Meillä on yhteisövetäjä, yhteisömanagereita, joiden tehtävä on ohjata tätä vuorovaikutusta, tuoda ihmisiä yhteen, fasilitoida sitä, yhdistellä eri ihmisiä ja heidän tarpeita. Ja sitten kun ne löytää toissa, myös toimia vähän sellaisena tuottajana siinä, että siitä lähtee syntymään jotain konkreettista projektia niiden välille. Tai sitten järjestää näitä erilaisia oppimistapahtumia. Kaiken tämän lisäksi he myy näitä yhteisöjä, jäsenyyksiä, huolehtii niistä talonmiehen asioista välillä siinä taustalla. Mutta että, niin, ja tähän listaan on niin kuin ehkä joskus haluttu lisätä ja tavallaan uudelleen aina tulee esiin, että jonkunlainen tämmöinen kevyessä mielessä niin kuin vuokra HR-manageri tai HRD-henkilö olisi varmaan myös yksi hyvä titteli, koska tosi harvalla näin pienellä yrityksellä
niillä niin kuin, se on enemmän sitten sen tiiminvetäjän kiinnostuksesta ja intohimosta, että onko siinä selkeästi niin kuin ajateltu sen yrityksen tai tiimin niin kuin osaamisen kehittämistä silleen systemaattisesti, niin tavallaan tai vuokraopo voisi olla varmaan, niin kuin, mä en tiedä mikä termi sille keksittäisikään, mutta siis kyllä sitäkin pitäisi tehdä ja tehdään välillä. Kyllä, ja me ollaan huomattu, että hirveän usein tällaiset yhteisöt, jos niitä lähdetään jonnekin kehittämään, tai tilavetoiset yhteisöt, niillä ei ole tämän tyyppistä yhteisövetäjää oikeastaan juuri kellään muulla. Ja tällainen tarvitaan, tämän tyyppinen rooli kaikkiin näihin yhteisöihin oikeasti tarvitaan, että se lähtee syntymään isossa mittakaavassa. Vielä tästä kulttuurista ja tästä näin, niin luottamuksesta. Meillä on ollut myös tässä yksi perinne, että juhlitaan epäonnistumista, tällainen kallein kämmi palkinto siitä, että keissistä, mikä on eniten maksanut yritykselle tai sille ihmiselle, ja se on tällainen tarinankerronnan juttu, ja palkintona 100 triljoonaa Zimbabwen dollaria siitä, koska se on niin... Se on vaihdellut seteleiden saatavuuden mukaan, mitä aina on löytynyt vähän. Joku. Kyllä, mutta koko ajan tämä luottamus ja muu, niin sillähän tosiaan tähdätään siihen, että porukka oppii toisiltaan. Meillä on se useampi 100 erilaista asiantuntijaa eri taustoista, erilaisella kokemuksella. On kokeneita. Lähtökohtaisesti ihmiset on lähempänä 4-50 kuin 20 iältään, mutta he voi olla vaikkapa tuoreita yrittäjiä, kokemattomia yrittäjiä siitä huolimatta. Ja sitten meillä on yhteisössä vaikka kokeneita yrittäjiä, niin nämä kun pistää yhteen, niin osaaminen vaihtuu. Mutta sen keinona tosiaan, että miten sitä edistetään, on se meidän logossakin näkyvä dialogi. Ja se toki tapahtuu hyvin paljon tapahtumien kautta. Me järjestetään 1 tapahtuma per viikko netissä tai paikan päällä tai nykyään myös verkossa enemmän. Ihmiset kokoontuu oppimaan toinen toisiltaan. Ja nimenomaan sen dialogin kautta. Tai sitten he oppii sen ihan sen kahvipannun lähelläni tapahtuvan satunnaisen kohtaamisen ja keskustelun kautta. Ja tämä on semmoinen asia, mitä me ei ole oikein aikaisemmin välttämättä ennen digitaalista alustaa oikein pystytty tekemään näkyväksi. Että se on kaikki tapahtunut vähän siinä pinnan alla. Ja tämä on se, mihin me uskotaan, että jos kun kerrotaan vähän tulevasta, niin mun mielestä on tosi herkullinen tällaisen yhteisön kanssa ja nimenomaan yhdessä Skillhubin kanssa toteuttaa. Mutta tämä on sellainen vähän se ajattelu, mihin me uskotaan, että tällainen naapurit, ne muut yhteisön jäsenet voi myös olla mentoreita, tukijoita, kanssaopettajia. Ja se voi myös välillä tehdä tällaisia sen yhteisön ulkopuolelta tällaisia retriittejä maaseudulle, oppimisohjelmia, missä sitten syvennytään vielä pienemmällä porukalla näihin mielenkiintoisiin aiheisiin. Tämä on jostain päin Keski-Suomea tällaiselta yön yli retriitiltä, mihin jäsenet tulee yhteen vielä keskittyä joihinkin tiettyihin asioihin. Mutta eihän niin kuin se, että ihmiset ei osallistu tällaiseen toimintaan, koska meillähän on se tilanne, että on kaikki eri yrityksistä vapaaehtoisesti tässä mukana. Me ei voida heitä pakottaa, että he osallistuu tähän näin, niin kyllähän se on myös konkretisoituva. Sen tulee tuoda myös konkreettisia hyötyjä heidän liiketoimintaan. Me uskotaan siihen, että kun ihmiset oppii toisiltaan, se johtaa siihen liiketoiminnan tekemiseen. Ja tämä on myös osa sitä kulttuuria, että meidän yhteisövetäjä toimii semmoisena vähän siinä tuottajan roolissa, että auttaa käynnistämään sitä tutustumisesta ja kannustaa siihen, että nämä meidän jäsenet alkaa tekemään yhteistyötä. Haluatko Mikko tässä sanoa pari sanaa? Ja siis osallehan riittää niin kuin hyödyiksi, että jos jokainen niin kuin käy edes jonkinlaista mentaalikirjanpitoa siitä, että niin, miksi mä oon täällä ja maksan jäsenyyttä joka kuukausi, niin osallehan riittää siis se sosiaalinen aspekti. Osa niin kuin näkee sit siinä ne oppimisen ja itsensä haastamisen ja kehittämisen puolet, ja sitten niin osa tarkastelee just näitä liiketoiminnallisia tuloksia. Mutta kyllä tämä on niin kuin meillä kuinka alusta lähtien ollut myös se ajatuksena, mihin tämä kaikki johtaa. Ja tämä on tosiaan niin kuin, jostain niin kuin toisessa vuodenvaihteesta vai mistä, mutta silloin tehtiin sellainen pulssilla, mitattiin vähän, että kuinka moni meillä tekee tosiaan kaupallista yhteistyötä keskenään, ja se oli tuo 85%. Ja kyllä sitä niin kuin näkee tuossa koko ajan, että totta kai se aina lähtee niin kuin rakentumaan
ensin pienistä kokeiluista tehdään vaikka ostetaan alihankintana toisen osaamista pikkasen ja testaillaan, että miltä sitä tuntuu tai yhdessä tekeminen. Ja sitten se voi johtaa niin kuin, tosi vakaviinkin yhteistuotantoihin ja yhteisiin tuotteisiin ja sitten jopa syntyy yhteisyrityksiäkin välillä aina ja uusia. Eli silleen niin hyvin monipuolista on tuo yhteinen kaupallinen tekeminen kyllä. Kyllä. Ja viimeisenä asiana, ennen kuin mennään tähän tulevaan, ja mistä olisi tosi mielenkiintoista hetki teidän kanssa keskustella, ne on totta kai sitten nämä tilat, mutta ne tulee oikeasti ehkä tässä meidän ajattelussa viimeisenä. Ne on enemmän se keino mahdollistaa se. Tilat on se ehkä se myös, että mistä ihmiset on vielä toistaiseksi valmiimpia maksamaan, että he saa sen jonkun konkreettisen työympäristön, jonka päälle tulee tämä kaikki muu. Me ei olla vielä sitä niin ehkä taklattu, että kokeiltu, että olisiko he valmiit maksamaan tästä varsinaisesta sisällöstä ilman tiloja ja kuinka paljon. Niin se on ehkä semmoinen yksi iso tulevaisuuden kysymys, mutta ehkä se, että minkä tyyppisiä nämä meidän tilat on, no me ollaan se huomattu, että asiantuntijatyöntekijät, tämä meidän kohderyhmä, tykkää olla keskustoissa, siellä missä on myös muita ihmisiä palveluita. Kaikki meidän yksiköt sijaitsee keskustassa, Jyväskylä muun muassa suoraan tuossa kävelykadulla, entisen Anttilan tiloissa. Ja puitteiltaan nämä ympäristöt pitää olla sellaisia, että siis on tilaa kohtaamisille, tapaamisille, mutta myös sille omalle työskentelyympäristölle. Me ei uskota mihinkään avokonttoreihin tai muihin. Meillä ei ole juuri avokonttoreita. Meillä on sitten erilaisia tiimihuoneita, nurkkauksia ja muita sitä varsinaista työskentelyä varten. Mutta nämä on ehkä semmoiset 5 tällaista, voisi sanoa, elementtiä, että miten me tätä yhteisöä, tästä fyysistä ja muuta yhteisöä rakennetaan. Mutta 2020 tilanne vähän lähti elämään ja näin, niin olihan se mielenkiintoista aikaa. Täytyy sanoa, että tässä itse fyysisten yhteisöjen osalta täytyy ehkä koputtaa puuta, mutta että yllättävän vähällä. Mä sanoisin, että ollaan selvitty, että itse asiassa kysyntä on jopa monin paikoin itse asiassa kasvanut tämän myötä, vaikka kyllähän tuossa keväällä oli aika semmoista hetkiä, että hiljasta, että mihinkähän tämä menee. Mutta meillä oli silleen hauska tai sattuma, että me oltiin just tuossa alkuvuodesta päätetty, että nyt on aika lähteä tämä homma digitalisoimaan vähän asteittain tämä meidän oppimisen näkyväksi tekeminen ja osaamisen yhdistäminen. Oltiin monta eri järjestelmätoimittajaa alustaa käyty läpi ja Intunexen SkillHive oli sitten yksi, mitä sitten lähdettiin lähestymään tällaisella tarjouspyynnöllä liittyen tämän digitaalisen yhteisöalustan rakentamiseksi. Ja me nimenomaan haettiin sellaisia toimijoita, joilla on kiinnostus yhteisön rakentamiseen tähän uuden työn ja oppimisen ilmiöihin. Ja se oli silleen, niin kuin tuli hyvään saumaan, että meillä oli tämä käynnissä, kun just korona iski päälle, ja me rakennettiin se aika tällaisella nopealla aikataululla ensimmäinen versio siitä, että miten tämä digitaalinen yhteisöalusta ja yhteisö osana tätä meidän fyysistä yhteisöä toimii SkillHiven kautta. Ja toki se on niin kuin work in progress, että asteittain tehdään sitä, mutta mun mielestä meillä on aika nyt mielenkiintoinen näkökulma siihen, että miten se on oikein tulemassa osaksi tätä meidän fyysistä yhteisöä, vai mitä Mikko? Että tässä on nyt ehkä selkeytynyt, että kevät on mennyt ehkä harjoitellessa, ja nyt meillä on ehkä vähän suuntaviivoja siihen, että miten fyysinen tai digitaalinen yhdistetään osaksi fyysistä ja tätä sosiaalista. Ja siis tavallaan se on niinku ihan sama, että jos miettii, että aikaisemmin ollaan niinku aloitettu uusi fyysinen yhteisö, niin ainahan sekin niinku kestää. Siinä on semmoinen joku niinku inertia, että se on niinku 3-9 kuukautta vähintään, että se niinku silleen niinku käynnistyy ja lähtee niinku oikeasti toimimaan se yhteisö, niin varmaan tässä on ihan vähintäänkin se sama, että eihän tämäkään nyt niinku voi nappia painamalla niinku lähteä kunnolla käyntiin. Mun mielestä tässä on niinku mielenkiintoista se, että me oltiin tosiaan, niinku, mä en tiedä miten me tuo ajatus saatiin osumaan noin kohdalleen tuossa sattumalta, mutta jos miettii niinku niitä tavallaan näitä niinku vaikka 4 baan eri ulottuvuutta, että niissä on niinku se alkuperäisbaa, siis tämmöinen niin se tila, missä on mahdollisuus satunnaiselle kohtaamiselle, no sitä me ollaan rakennettu se 15 vuotta. Sitten on niin se johdettu prosessi, missä niin johdetusti fasilitoidaan
sitä yhteisön oppimista ja tuodaan ihmisiä yhteen. No sitäkin me ollaan tehty niin kuin toistakymmentä vuotta ja nämä kaikki nämä meidän oppimisen työkalut, tapaamiset tai tapahtumat nimenomaan ollut sitä ja nyt koulutusohjelmat. Ja sitten me on nyt tuotu vasta siihen tämä, mistä ne on silloin herrat puhui 90-luvulla, tämä cyberbar, eli niin kuin se virtuaalinen tai niin digitaalinen niin kuin yhteisö kohtaamispaikka ja oppimisen paikka. Ja sitten ja vielä meiltä puuttuu sieltä se kirjasto. Tämä tuli meidän jäseniltä viime viikolla, että mikä on niin tietysti paras, jos miettii, että eksplisiittistä tietoa eksplisiittiseksi tiedoksi, se niin kuin ruutu pitäisi saada tuolla toimimaan. Ja tämähän olisi parasta, että meillä olisi siellä niin kuin hirveä tietopankki ja niin kuin tallenne tässä niin kuin SkillHivin sisällä tai jotenkin täällä. Ja sitten sit on vielä se nopeiden testausten niin kuin ruutu, mikä meidän pitää taklata jossain vaiheessa. Mikä on se meidän yhteisen oppimiselle kriittinen niin protoilu, demoilu ympäristö, missä sitä niin voi tehdä nopeasti, helposti, turvallisesti. En tiedä, miksi mä näin tämmöisen polulle. Se on aika hyvin niin kuin mun mielestä koska periaatteessa meiltähän on puuttunut tähän asti sekä tämä kirjastopuoli ja tämä digitaalinen taso, että me ollaan hirveästi on tapahtunut siellä taustalla näkymättömissä. Mutta ehkä nyt osittain nyt on kypsä aika siihen. Nyt meillä on myös työkalut ja välineet siihen. Nyt se on enemmän siitä, että kuinka se saadaan osaksi tätä meidän rutiineja ja sitä kautta sitten myös meidän asiakkaiden jäsenten rutiineja. Mä oon itse tosi innostunut siitä, että miten me saadaan myös tätä meidän yhteisöä näkyville ulospäin. Me halutaan, tämä on sellainen mielenkiintoinen elementti, mitä me tullaan tekemään yhdessä SkillHivin kautta, että saadaan myös tämä jäsenten osaaminen myös näkymään yhteisöstä ulospäin paremmin. Tällainen ominaisuus tulee, mutta ehkä se, että mikä on kanssa missä me ollaan mitä me pidetään aika innostavana, että kun me nyt saadaan konkreettisesti sitä tietoa, että mitä meidän jäsenet osaa, missä he haluavat kehittyä, tämän tiedon pohjalta me pystytään rakentamaan koko tämä meidän ensi vuoden sisältö siihen dataan pohjautuen. Kaikki tämä tapahtumat, mitä Mikko puhui, tullaan enemmän nyt systemaattisesti tekemään sen. Nimenomaan sen tiedon pohjalta, missä he haluavat kehittyä. Tehdään tätä ohjattua matchmakingia vahvemmin. Tarjotaan tähän tietoon pohjautuen niitä syvällisempiä oppimispolkuja ja tuodaan ihmisiä yhteen niiden ympärille. Mikä mun mielestä olisi ton lisäksi tosi mielenkiintoista, niin tulevaisuudessa ton kirjaston ja tämän vahvan digitaalisen tason puolesta myös tehdä se, että miten me saadaan kaikki tämä myös todennettua ja ehkä jopa jos on korkeakoulukumppaneita tai muita opinnollistettua. Että kaikkihan tämä on tällaista informaalia oppimista, mitä meillä tapahtuu. Kukaan ei tule siihen sanomaan, että tämä oikeasti, sitä ei todenneta aina välttämättä. Mutta jos me saataisiin siihen niin kumppaneita todentamaan, että tämä kaikki tämä sadat tai tuhannet vuorovaikutukselliset tilanteet ja osallistumiset johtaa siihen todennettavaan oppimiseen, niin se olisi tosi mielenkiintoista. Me ollaan joskus taittu sanoa aika silleen vähän ehkä röyhkeästikin, että tällaiset ympäristöt ja yhteisöt on tulevaisuuden yliopisto. Saatettiin sillä vähän tahalleen ehkä provosoida, mutta jos miettii niin kuin kaikkia näitä sisältöjä, mitä niin kuin tuolla meidän ihmisten jäsenet tekee tai niin kuin toimenpiteitä, ja sitten jos miettii, niin kuin peilaa niitä vaikka nyt tähän ei nyt kovinkaan vanhoihin näihin ikään kuin valtakunnan politiikan keskusteluaiheisiin, että pitäisi entistä enemmän panostaa sinne työssä oppimiseen ja siihen elikäisen oppimiseen. No, sitä nyt on puhuttu varmaan jo 20 vuotta, mutta kuitenkin, että meillä olisi niin kuin elementtejä olemassa. Meiltä puuttuu tosiaan se keino ehkä tehdä niistä niin kuin silleen ensin niin kuin näkyvää ja sitten vielä ehkä formaalia ja tälleen niin kuin yleisesti hyväksyttyä ja niin kuin pisteytettyä. Mutta jos teillä on itsellänne edustatte jotain verkostoa, yhteisöä, laajempaa organisaatiota, niin myöshän teillä on näitä kaikkia elementtejä kanssa olemassa. Että tekin voitte miettiä sitä koko teidän sitä omaa sisältöä vähän tämän tyyppisestä näkökulmasta. Jos vaikka esimerkiksi kaupunkia, kaupunkiorganisaatiota edustatte, niin teillähän on just mitä Mikko sanoi, eri taustoista olevia tiimiä siellä, teillä on kansalaisia ja muita erilaista toimintaa ja kaupungissa olevat toimijat järjestää koko ajan erilaista sisältöä. Ehkä se, mikä on oleellista, että ystävät löytää, että mikä on se omassa ympäristössä se joku heimo, jolla on riittävästi yhdistäviä tekijöitä.
Että tavallaan jos meillä niin se on se itsenäistä asiantuntijatyötä tekevä tämmöinen ammattilainen, se on se meidän niin ehkä kaikkein selkein niin yhdistävä tekijä jokaisella, kuka täällä on. Niin mikä se aina kenellekin muulla sitten on, jos lähtee omaa tämmöistä heimaa tai yhteisöä rakentamaan. Kyllä. Mutta ei sinänsä, me ollaan tuossa tämä kohta webinaarin aikakin alkaa virallinen aika tulla päätökseen. Meillä ei ole enempää esityksen puolesta asioita. Mä voin laittaa tästä tuon tallenteen kanssa pois tauolle. Jos teillä on jotain kysymyksiä, kommentteja, ajatuksia, mitä heräsi, niin pistäkää vaan tulemaan. Ja kiitos teille, jotka katsoitte tämän tallenteelta.